Nyt. Mitäköhän mä sanoisinkaan? Joo, tänne mä pelaan tätä niin. Mä haluaisin olla suosittu ja silleen. Pitää. Tulla isopetti. Onkohan mulla romansekkoa? On. Mä en oo pelannut tätä pitkään aikaan. Mä en katso onko mitään stokissa. Mikä tää siidi on? Grismon Thorn. Transekendet. Mä tuota tiedän. Mä voisin ehkä antaa Samille jotain. En mä kuukannut vielä mitään. Mä voin laittaa nää 2 mangoa sinne. Sen tuo on noin iso muutos. Tuolla on T-Rex. Ei mitään favorita tuulia. Mikä on muuten stokissa? Okei, entä pet stokissa? Peli sai hyvää. Mikä on Jungle Egg? Mä en oo tuolta nähnyt mitään. Joo, mutta liikekä ja tilaakkaa, jos haluatte lisää tämmösiä Chroma Garden videoita tai muita aiheita. Niin, te voitte sitten tolleen tilata kanava, kun mä oon uusi tubettaja, niin mä ehkä nyt lopetan tän videon tekemisen. Missä se on muu X-Recorder on tuossa. Niin hei hei!